Olisi tuo tarina kerrottavana. Olen katsonut paljon videoitanne ja erityisen vaikutuksen minuun on tehneet tarinat tosielämästä. Kiitos niistä, ne ovat hyviä ja hyvin kerrottuja. Kiitoksia itsellesi. Siispä haluan kertoa oman tarinani. Olisi hienoa, jos omasta kokemuksestani olisi edes hiekan jyvän verran jollekin apua, se kun saattaa toisinaan olla ratkaisevaa. Olen 48-vuotias mies. Muistan jo varhaisilta kouluajoilta, kuinka vaikeaa minulle oli esimerkiksi häviö, vaikkapa urheilussa. Häviön jälkeen sisälläni kihisin kiukkua ja vannoin kostoa. Ulospäin näyttelin viileä kuin viilipytty, ihan niin kuin asia ei olisi minua hetkauttanut suuntaan eikä toiseen. Toisinaan peleissä turvauduin vilppiin tai selityksiin, joihin ehkä itsekin uskoin. Kun kasvoin nuorukaiseksi, kuvaan astui alkoholi. Koin heti ensi humalasta lähtien, että tämä on minun juttuni. Nousu humalassa kaikki häviöt, nöyryytykset ja häpeä poistuivat. Jos olin selvinpäin syvällä sisimmässäni ymmärtänyt, että en ollut kaikessa paras, niin humalassa ajattelin, että olen kaikesta paras ja kaikista paras. Ja jos joku tätä epäili, raivostuin ja jälki oli toisinaan rumaa. Tähän väliin haluan kertoa, että olen isokokoinen ja olin jo 14-15 vanhana aikuisen miehen mitoissa ja voimiltaani ikäisiini nähden ylivertainen. Koostani ehkä johtui, että en pärjännyt nopeutta kysyvissä lajeissa, joita useimmat lajit silloin kouluaikana olivat. Toisaalta kokoni mahdollisti sen, että pystyin muita uhkailemalla saavuttamaan kunnioitusta. Tai silloin luulin, että se oli kunnioitusta. Kävin koulut miten kuten ja työllistyin paikkakunnan tehtaalle. Ryyppääminen täytti viikonloput ja käytökseni aiheutti jatkuvia ongelmia. Minä sain kyllä vitsailla muiden kustannuksella, mutta auta armias, jos joku erehtyy vitsailemaan minun kustannuksellani. Annoin nyrkin heilua. Toisinaan sain itse turpaani. Sitten sovittiin ja taas tapeltiin. Välillä putkan ja käräjäsalinkin kautta. On sanomattakin selvää, että sellainen elämäntapa kuluttaa rahaa ja voimia. Niinpä olin aina PA. Sitten tapasin naisen, joka vaikutti aidosti olevan minusta kiinnostunut. Se hiveli itsetuntoani ja elämässäni alkoi seesteellisempi jakso. Ryyppäsin kyllä edelleen, mutta käytökseni muuttui sikäli, että en enää haastanut yhtä herkästi riitaa. Luulen sen johtuneen siitä, että sain huomiota naiseltani. Minun ei enää tarvinnut hakea sitä yhtä paljon muualta. Muutimme yhteen ja meille syntyi kaksi lasta. Elämä soljui miten kuten. Näihin aikoihin vaimoni alkoi yhä useammin muistutella alkoholin käytöstäni. Olin kuulemma humalassa ärsyttävä ja kaikki tietävä. Olin näitä myös selvinpäin, mutta nämä piirteet kuulemma humalassa korostuivat. Rahaa ei ollut, ja tämä aiheutti myös kitkaa välillemme. Sitten tapahtui käänne, jota olen jälkeenpäin pitänyt eräänlaisena vedenjakajana omassa elämässäni. Olin aloittanut ryypyttelyt tavanomaiseen tapaani heti perjantaina töiden jälkeen. Jossain vaiheessa iltaa aloin touhuta kapakkaan lähtöä, jota vaimoni ei pitänyt hyvänä ajatuksena. No, lyhyen riitelyn päätteeksi lähdin ovet paukkuen ja pyhää vihaa puhkuen. Vaimoni julkesi väittää, ettei minun kannattaisi lähteä kapakkaan, koska en hallinnut humalassa itseäni. Minä kyllä hallitsin. Voisin olla lähtemättäkin ja voisin olla juomatta, jos haluaisin. Juuri nyt en halunnut. Halusin näyttää, että minua ei määräillä. Se viikonloppu meni sitten pahasti pitkäksi. Oli maanantai-aamu, kun soitin jostain juopporemmista töihin, että olen kipeä. Se ei ollut ensimmäinen kerta, kun näin tein, mutta ei se vakituisiin tapoihin jakaan kuulunut. Yleisesti ottaen olin hoitanut työni hyvin.
Puheeni varmaan sammalsi aika lailla eikä pomoni niellyt selitystä flunssasta. Hän alkoi äänensä epäillä, että olen päissäni. Tästäkös vasta raivostuin ja annoin pomon kuulla kunniansa. Minäkö muka päissäni aikaisin aamulla, naurettavaa. Ja minä hänen tuollaisten idioottien firmassa enää työskentelisi yhtään ainutta päivää. Karjun aikani mitä pahimpia solvauksia ja uhkauksia, joiden päätteeksi irtisanoin itseni. Tämän harjakaisiksi lähdimme juopporemmin kanssa viinakauppaan. Tästä ryppyputkasta muodostui elämäni pisin, se kesti lähes viikon. Kun aamuyöllä raahauduin umpitunnelissa kotiin, en edes tajunnut, ettei siellä ole ketään. Vasta aamulla, kun raahustin hirveässä krapulassa vessaan, tajusin, että lattiolla ei ole mattoja ja muitakin huonekaluja puuttui. Lastenhuone oli täysin tyhjä. Jääkaapin ovi oli auki ja se oli pois päältä. Join vettä suoraan hanasta ja sumuiset aivoni yrittivät tajuta, mitä oli tapahtunut. Ensi järkytyksestä hiukan toettuani etsin puhelimen käsiin ja soitin vaimolle. Aloin tivata häneltä, millä oikeudella hän oli tyhjentänyt asuntomme ja vienyt lapsemme. Otin käyttöön vanhan aseeni, uhkailun. Sillä olin ennenkin saanut ihmiset puolelleni. Jokin oli kuitenkin muuttunut. En kyennyt aistimaan vaimoni äänestä tai vastauksista pelkoa enkä epävarmuutta. Hän puhui kylmän viileästi. Ei huutanut. Ei raivonut takaisin. Yritin vielä manipuloida häntä uskottelemalla, että he eivät voi tulla toimeen ilman minua ja palkkatulojani. Mutta vaimoni varmuus ei järkkynyt. Hän kertoi rauhallisesti heidän olevan lasten kanssa turvakodissa. Se rauhallisuus ja varmuus, joka hänen puheestaan välittyi, suorastaan kauhistutti minua. Aloin tajuta, että hän ei enää ollut otteessa. Hän oli luisunut pois hallinnastani. Kuuntelin, kun vaimoni kertoi, ettei hän enää halua olla kanssani. Hän kertoi, että oli puhunut käytöksestäni satoja kertoja. Hän ei kuulemma voinut olla ihmisen kanssa, joka käyttäytyy näin. Hän ei puhunut sanallakaan juomisestani, ei ryypyreissustani. Kertoi vain, että ei voi olla ihmisen kanssa, joka käyttäytyy näin. Jotenkin niistä sanoista ja siinä hetkessä tajusin. Tajusin, että vika oli minussa. Ei vaimossa, ei työpaikassa, vaan minussa itsessäni. Kuvaannollisesti naamio tippui kasvoiltani ja purskahdin hillittömään itkuun. En ollut itkenyt koko aikuisikäinen. En kuitenkaan tuntenut itsesääliä enkä vihaa. Niin irvottomalta kuin se ehkä kuulostaakin, tunsin ehkä helpotusta, jollain lailla hyväksyntää itseäni kohtaan. Ensimmäistä kertaa elämässäni. Ymmärsin, että minä kelpasin. Vika oli ollut siinä, kuinka minä käyttäydyin. Ei siinä, kuka minä olen. Tästä päivästä on nyt aikaa kohta 15 vuotta. Koen, että ihan niin kuin päässäni olisi käännetty jokin vipu eri asentoon silloin. Ymmärsin haitallisen käytökseni. Ymmärsin sen seuraukset. Ja sen, että olin itse niistä vastuussa. Emme ole silloisen vaimoni kanssa palanneet yhteen, mutta välillemme on syntynyt luottamus ja olemme kasvattaneet lapsemme nuoriksi aikuisiksi yhdessä ja hyvässä yhteisymmärryksessä. Kun ajattelen aikaa ennen tuota käänteentekevää päivää ja aikaa tuon päivän jälkeen, tuntuu kuin olisin silloin ollut aivan toinen ihminen. Olin useamman vuoden tämän tapauksen jälkeen käyttämättä lainkaan alkoholia. Täytyy sanoa, että jonkin aikaa ehkä piilouduin alkoholin taakse ja pystyin syyttämään sitä tekemisistäni. Ennen kaikkea ehkä perustelemaan itselleni käytöstäni. Samalla vähän heristelin sormea niille, jotka alkoholia käyttivät ja toin julki omaa raittiuttani, suluissa paremmuuttani.
Ajan mittaan aloin ymmärtää, että ei se siitä viinasta itsestään johtunut. Ymmärsin, että raittius ja juomattomuus on kaksi eri asiaa. Raittius on kokonaisvaltainen asenne ja elämäntapa. Ymmärsin, että minulla oli ongelmia tunne-elämässä, josta juominen johtui. Terve ihminen ei tarvitse viinaa. Toisaalta terve ihminen voi juoda viinaa, mutta se ei aiheuta hänelle minkäänlaisia ongelmia. Kerron tästä oikeastaan siksi, kun tiedän, että meillä suomalaisilla on jotenkin kollektiivisesti huono itsetunto. Ja iso osa ongelmista johtuu tästä henkisestä kyvyttömyydestä ilmaista itseään ja omia tunteitaan. Ikään kuin odotetaan, että toisen pitäisi tietää, miltä minusta tuntuu. Itsekin manipuloin ja uhkailin, käytin vaikka mitä keinoja päästäkseni tavoitteeseeni, eli juomaan viinaa. Se on sama kuin narsistilla. Narsistin päämäärä vain on tuhota ja raivata kaikki tieltään. Kun taas juopon ainoa päämäärä on mahdollistaa oma juomisensa. Toki juoppokin voi olla narsisti ja näitä variaatioita voi tietysti olla vaikka minkälaisia. Yhtä kaikki, olen samaa mieltä, johon sinäkin olet pohdinnoissasi päätynyt, eli juuri syy näihin kaikkiin ongelmiin on se sama. Se, mistä olemme paitsi jääneet. Mitä emme ole matkaeväiksemme saaneet kasvussamme lapsista aikuisiksi. Tuota on paljon sille pohtinut just itsekin, ja kyse ei ole niin kuin sen isommasta asiasta. Mietikke, kaikki niin kuin, ketkä olette lapsia kasvattanut joko omia tai muiden lapsia. Ihan esimerkkinä, näinkin yksinkertainen juttu. Kun vaikka lapsi tulloo illalla, sanoo, että minua pelottaa. Että siellä on mörkö siellä huoneessa. Niin hyvin yleisesti siihen reagoidaan sillä tavalla, että sanotaan, elä höpötä. Ei siellä ole mitään mörkkyä. Ja tämmöinen tapa reagoida siihen on yhtä. Se on sama kuin sanoa sille lapselle, että sinun tunne on vieränlainen. Siitä voi tuntea noin. Sitä ei niin kuin oteta vastaan sitä lapsen sanomaa, sitä lapsen huolta. Tai joku vastaava esimerkki. Näitähän on vaikka, voi olla niin kuin vaikka mistä asioista. Mutta tuommoinen tuli nyt vain niin kuin noinkin yksinkertainen asia mieleen. Kun taas siihen pitäisi ottaa se lapsen huoli vastaan. Niin kuin että ymmärrätte se, että siitä lapsesta tuntuu tuolta. Kertoo sille, että minä ymmärrän, että sinusta tuntuu siltä, että siellä on mörkö. Mutta sitten vaikka yhdessä niin kuin lähteä kahtomaan, onko siellä se mörkö ja rauhoitella se lapsi. Mutta se, niin kuin, että kerrotaan sille, että älä höpötä, että ei sille mitään mörköä ole. Niin se on sama, se antaa semmoisen signaalin sille lapselle, että sinä tunnet väärin, eli sinä olet vääränlainen. Sinun pitää niin kuin muuttuu. Näin pienistä asioista se lähtee niin kuin rakentumaan se terve itsetunto. Tai sitten vastaavasti se huono itsetunto. Mutta joo, tämä jatkuu vielä. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että meidän pitäisi vanhempiamme syyttää. Ei. He ovat antaneet meille sen, mihin heillä on ollut sillä hetkellä kykyä. Itsekään en ole kyennyt antamaan lapsilleni sitä, mitä he olisivat tarvinneet, etenkään heidän varhaisessa lapsuudessaan. En ehkä sen jälkeenkään. Mutta muuta minulla ei ole ollut antaa. Tunnen tässä rakkautta omaa kyvyttömyyttäni kohtaan. Ikään kuin otan pienen minäni uudelleen syliin ja kerron hänelle, että sinä kelpaa. Tänä päivänä, kun olen tätä matkaa tänne asti kulkenut, voin sanoa laulun sanoin, että en päivääkään vaihtaisi pois. On ollut tuskallisia hetkiä ja suunnatonta häpeää, mutta ne ovat kasvattaneet minua ymmärtämään itseni lisäksi myös muiden käytöstä.
Kokemukset ja niiden hyväksyminen ovat antaneet minulle armollisuutta. Vaikka en ole ihan tervekkään enää, on alkanut kaikenlaista kremppaa tulemaan, verenpainetautia, diabeettista. Silti voin aivan rehellisesti sanoa, että en kaipaa takaisin nuoruuteeni, jolloin olin fyysisesti väkevä, mutta henkisesti aivan pieni ja heikko. Olen onnellinen siitä, mitä minulla on nyt, tässä hetkessä. Joo. Eihän meillä ole muuta kuin, olen tainnut itsekin siitä puhua, että niin paradoksaalista kuin se on, ihmiset elää aina niin kuin jossain, ne ei ole läsnä tässä hetkessä. Ne on joko tulevassa tai sitten ne piehtaroi männessä. Mutta tosiasiassa kun meillä ei ole muuta kuin tämä hetki.